No niin. Tänään on sitten testissa tämmönen Power King energiajuoma. Se lukee Energy Drink. No vittu, onko sillä on väliä? Joo. Panttekin 15 senttiä ja... Katsotaan mitä kaikkea täällä on. Tää nyt vähän paskasti hahmottaa, mutta... Energiaa 45 kaloria vai mitä vittua. 10 grammaa hiilihydraatteja. Sokeria 10. Rasvaa 0,1. Ja mitä vitu vitamiineja. No mutta tärkeintä on se, että energiaa löytyy. No niin, avataan sitten, saatana. Ja sitten maistellaan. Ihan hyvä. Power King. Joo. Ihan halpakin oli tosiaan. Euro 50 senttiä tosta Kypärämäen sivasta. Joo. Mut vähän väkevä jälkimaku, että antaisin tällä ehkä 4,5/5.